lähestyä vähitellen tuota jännittävää hetkeä, jolloin me saamme nämä ennakkoäänien tulokset, Matti. Niin, kurkin tuon studion kelloon. Meillä on melko tarkalleen tasan minuutti siihen hetkeen, kun saamme ennakkoäänen tuloksen. Eli nyt ei kannata lähteä jääkaapille eikä vaalivalvojaisissa juomaa hakemaan, vaan odotetaan 45 sekuntia ja saamme ennakkoäänituloksen. Tiedot kertovat, että noista 1 380 000 ennakkoäänestä liki kaikki on laskettu. 40 000 ääntä puuttuu. Ne puuttuvat Oulusta ja Keski-Suomesta, mutta tuon ennakkoäänten tuloksen luotettavuuden kannalta sillä ei ole suurta merkitystä. Eli iso potti ennakkoääniä on tulossa 15 sekunnin kuluttua. Nyt kämmen pohjat kuiviksi. Eli ennakkoäänet tulevat kohta. Ja tässä ne ovat. Toiselle kierrokselle mennään. Ja kärjessä on kokoomuksen Sauli Niinistö 40,1%. Ja toisena keskustan Paavo Väyrynen 17,6%. Ja ennakkoäänissä kolmantena Pekka Haavisto 14,8%, siis vihreiden ehdokas. Ja ennakkoäänissä neljäntenä Timo Soini, perussuomalaisten ehdokas, 9,5% kannatuksella. Sosiaalidemokraattien Paavo Lipponen on ennakkoäänistä saanut 7,3%. Ja vasemmistoliiton Paavo Arhinmäki saa 5,7% kannatuksen. Ja kristillisdemokraattien Sari Essayah 2,6% ja RKP:n Eva Biaudet 2,5%. Näin siis ennakkoäänissä. Ei tapahtunut ainutkertaisuutta Suomen historiassa, ja en tiedä, jos joku sitä odotti, niin paljon kyllä odottikin. Mutta jos ajatellaan, että tuossa seuraavana on sitten 17,6 Väyrysellä, siinä on siis lähes 23% välissä. Joo. Minkälaisia tunnelmia, minkälaisia fiiliksiä, minkälaisia ajatuksia? Nämä on kyllä aika mielenkiintoisia lukuja. Mä en tiedä, mitä nuo viisaamat tuolla televisiossa jo on aikaisemmin sanoneet, mutta tuossa tulee Väyrysen ja Haaviston kohdalla kyllä kova mittaus, koska yleensä kai lienee niin, että keskustalaiset käyvät vähän tiheämmin ennakkoäänestämässä ja sitten taas vihreät vähän vähemmin, niin siinä voi tulla kyllä mielenkiintoinen laskentatilanne. Mä kyllä uskon, että mä oon ikään kuin safe. Paavo Väyrynen, miten arvioitte ennakkoäänten tuloksia? Ero Pekka Haaviston on sen verran pieni, että vaalipäivän äänet ratkaisevat, niin että tämä jännittäminen jatkuu. Jos on nyt noin 3% se ero, onko se riittävä teidän eduksenne, jos ajatellaan, että yli puolet äänistä annetaan vaalipäivänä? Ei se ole riittävä ero, että voisi tämän perusteella vielä sanoa, kuka on kakkonen, että jännittäminen jatkuu. Juare ledning på 2,8% för Haavisto. Räcker det till? Det vet man inte ännu. Är du optimistisk nu det här ser jag? No, lite optimistisk, men man måste vara realist också. Det är lisääntyy viime viikkoina. Pekka Haavisto sai täällä korvia huumaavat aplodit ja ne jatkuvat täällä yhä vaan. Tuolla taustalla lavalla todettiin, että tilanne näyttää todella hyvältä. Vihreät ovat aina olleet hyvinkin laiskoja äänestämään ennakkoon, joten lopullisesta tuloksesta ei vielä osaa sanoa mitään täällä kukaan. Haavisto itse on täältä jo lähtenyt kohti musiikkitaloa, joten hän ei ole kommentoimassa näitä ennakkoääniä. No siis se, mitä mä haluan Timos tällä hetkellä neljäntenä olette. No se on selvä peli, että toiselle kierrokselle ei ole asiaa. Miltä näyttää, siellä on Väyrynen nyt kakkosena, miltä se tuntuu? Tämän päivän äänet ratkaisevat. Tämän päivän äänet ratkaisevat. Tiukoilla Väyrynen tulee ole. Miten kommentoitte tuota omaa neljättä sijanne? No se oli tässä
niin kuin aika todennäköinen tulema ja tota, siinä on se 10%. Ei hyvä, mutta tyydyttävä. Nyt tuossa Ylen Gallupissa tilanne näytti siltä, että teidän äänianne oli menossa Väyryselle. Nyt sanotte, että Väyrysen kakkostila ei ole ollenkaan varma. Tarkoittaako tämä sitä, että siellä loppu toisella kierroksella nähdään nyt sitten Niinistö ja Haavisto? Se on täysin mahdollista. Tuo ero on niin pieni ja tässä lopussa oli aika kova loppaus Haaviston puolelta ja myönteinen julkisuus. Tuo ero on niin pieni, että sitä on vaikeaa sanoa. Ja tietysti, että jos toi mun lukema tuosta nousee, niin silloin Haaviston mahdollisuudet paranee. Ja jos se siitä laskee, niin Väyrysen mahdollisuudet paranee. Kyllä se kiikkulauta siinä on. Teidän kannatuksenne on nyt 10% alhaisempi kuin viime eduskuntavaaleissa perussuomalaisten. Onko tämä teille pettymys tämä tulos? Ei, tämä oli presidentinvaali. Perussuomalaisten kannatus on 19%. Mä olin viimeksi presidenttiehdokkaana, niin kannatus oli 3,4%. Kiitos Timo. Kiitos. Pasi Torni, miltä nyt tuntuu? Huomaatte, että kunto on aika hyvä, kun en hengästynyt portaansa tämän enempää. Niin, hyvät kuulijat, ystävät, paremminkin olisi voinut mennä, mutta ainakin paremmin kuin gallupit. Näyttää siltä, että toinen kierros on aika kaukana. Näin on todettava näiden tulosten perusteella. Mutta katsotaan nyt sitten tuo lopullinen tulos. Haluan jo nyt kiittää ennen kaikkea ensiksi teitä kaikkia tässä salissa siitä, että me olemme tehneet hienon kampanjan. Alusta lähtien mentiin ikään kuin takamatkalta ja ehkä vähän vastavirtaa, mutta tämä kampanja on tähdännyt tulevaisuuteen. Siitähän on kysymys. Václav Havel sanoi, että jokin teko, jossa on kysymys arvoista, puolustetaan perusarvoja, solidaarisuutta, ihmisten välistä yhteenkuuluvaisuutta, vähemmistöjen oikeuksia, ihmisoikeuksia ylipäätään, voi vaikuttaa hyvin pitkälle tähtäykselle. Voivat ne tulokset tulla. Ja minä olen aivan varma, että ne tulevat. Eeva Biaudet, 2,5%. Miten kommentoitte? 0,5% enemmän kuin gallupeissa. Ja ylöspäin menee. Kovalla vauhdilla varmasti. Toivotaan parasta. Tosi jännittävää. Tuskin kuitenkaan pääsette toiselle kierrokselle. Kenelle nyt pidätte peukkuja? No, mielestäni itse asiassa on mahdoton sanoa, kuka pääsee toiselle kierrokselle. Tietenkin jos ne miljoonat, jotka, se miljoona henkilö, joka ei ole ollut vielä äänestänyt tässä, niin jos äänestää samalla tavoin, niin sitten ei. Mutta kaikki syy on ajatella, että he tulee äänestämään ehkä toisin. Joten jännään kyllä vielä ainakin tunnin ennen kuin uskallan sanoa mitään. Olen ylpeä siitä, että on ollut hieno kampanja ja olen ollut moottorina vasta jytkyssä ja tuonut esille sitä, että Suomi täytyy olla vahva kansainvälinen yhteistyön tekijä ja että se vahvistaa Suomea, jos me olemme vahvoina maailmalla. Ja siinä mielessä olen tyytyväinen kampanjaani. Kiitos Eeva Biaudet. Kiitoksia. Ja katsotaan ja keskustellaan nyt vähän lisää tästä ennakkoäänituloksesta. Tulos elää hieman koko ajan, koska nyt nuo loputkin ennakkoäänet sinne kertyvät. Vaalipäivän ääniä ei vielä ole tuloksessa mukana. Eli Sauli Niinistö, kokoomuksen ehdokas, on ennakkoäänissä selkeä ykkönen, 39,9% kannatusta. Mutta toiselle kierrokselle siis mennään. Ja tällä hetkellä ennakkoäänten perusteella kakkosena keskustan Paavo Väyrynen, 17,8%. Mutta kolmantena
Vihreitten Pekka Haavisto 14,7% kannatusta. Perussuomalaisten Timo Soini 9,5% ja SDP:n Paavo Lipponen 7,3%. Heillä ei ehkä ole enää mahdollisuutta toiselle kierrokselle. Ja Vasemmistoliiton Paavo Arhinmäki 5,7%, Kristillisdemokraattien Sari Essayah 2,6% ja Eva Biaudet RKP 2,5%.